No niin joo, tosiaankin tänään me boostataan Teppo PvP. Tosiaan vorkaista tyyppiä. Meillä on Teppo PvP on aloittanut skämmäämisen. Meillä on kyllä todisteita tässä hänestä. Pari guachokuvaa puuttuskypässä ja se on sanonut meille, että se on saanut puukkoja skämmättyä tälleen. 2 puukkoa nyt, mitä me ollaan kuullut. Tässä ainakin se paljastaa jo yhden kerran, kenet skämmästi. Joku Jonne, en muista nimeä enää. Miksi haluat tietää, kerrot sille sen videon. Ja sitten, tossa oli tosiaankin eka guacho. Sitten tässä on toinen guacho, mullakin on näitä guachoja täällä lisää. Ebi se meni siihen skämmin 50 puukon. Tossa on toinen. Ja sitten näytetään täältä vielä Teposta todisteet. Täällä on lisää näitä linkkejä, mä oon laittanut talteen tänne nämä. Elikkä tosiaankin... Saamme vielä sanoa tähän yhden jutun tähän vielä perään. No mä luen nää. Sä kerrot sen haluavan skämmin uuden moran. Vittua kun mua kiinnostaa mikä maailman menettäminen. Elikkä se kysyy, että voiko mä skämmi sille moraa ja se halus mun skämmitaktiikkaa. En saa rahaa katupäästä, mutta miten helvetissä PS voi toimia. Kerrot se joskus sanot sama aina, kun sit se hyväksyy, sä laitat 2 fake-koodia siihen. Ei kukaan ole niin tyhmä. Menekö saunaan sit? No niin, lisää kuka siinä on? Mulla on etulyöntiasema, koska melkein 3000 sub. 3100 sub. Auton akseli ei ole tarpeeksi tyhmä. Sen nimi kuulostaa jo siltä, että se menis, mut ei me. Vittu mä haukasin kuvan tubeen videon tiedotus, haluaisin nostaa joltain PayPal-moran, koska en voi laittaa rahaa Steamiin, kun Steam on estänyt mun PayPal-accountin. Sitten kun vitun retardi lisää mut Steamissa maksan sille, se antaa sen mora ja payback. Ja tosiaankin Teppo skämmää siten, että se skämmää PaySafeCard-kusetuksella ja PayPal-kusetuksella. Eli kun se on saanut moran, niin se paybackää ne PayPal-rahat itsellensä takaisin eikä anna kellekään yhtään mitään rahaa. Ja tosiaankin Teppo on skämmännyt pitkäänkin tälleen ja joskus se Subetsinkaankin Panterin avulla tälleen, mutta on ihan niinku uutuutta. Elikkä eilen tää vasta niinku Teppo alkoi kirjoittelemaan munkaan ja aloitti skämmämisen. Se on varmaan joku 3 moraa saanut skämmättyä. Todistin meille, että vittu mitä järkeä. Niin ja sitten niin ollaan puhuttu senkaan ja tässä on pian Jaakolla joku videokin kuvattu, missä sanoo, että... Se sanoo, selittää kaikki, miten se on skämminyt. Se on skämminyt tuon Devinkin, elikkä yhden... Sitten tässä on lisää tälle. Tässä on tämmöistä viestiä. Se yritti etsiä mulle skämmättäviä, yritti pistää mua skämmäämään sille puukkoa ja tälleen. Että en mä nyt ihan niin tyhmä ole, että mä nurpeisin skämmimään ketään. Niin tässä on lisää, että tässä on lisää tosiaankin todisteita. Tosiaankin Teppo skämmäs myös Deviltä Bayonet Steinedin. Ja varmaan Devilläkin siinä jotkut todisteet on ja tällä. Sillä oli sähköpostivahvitustodistaja. Joo. Että kyllä siinä kaikki todisteet on, niitä on siis ihan aito Teppo. Näytetään kohta teille se videokin varmaan sitten. Jaakko voi näyttää tai sitten Vaikka se on videon loppuun vaikka. Joo, edittaa vaikka. Tosiaankin. Tässä on lisää tämmösiä aika paljon näitä guacho-kuvia. Voitte lukea ihan pian rauhassa tai pistä pauselle. Puhuin silloin Jaakon kanssa Kypessäkin, kuten tässä näkyy. Sitten tässä lisää. Ja Teppo silloin sen Steamillä, tai CSGO-puukko, se on 170 arvoinen jo. Silloin se mora. Se on saanut sen päivän siellä skämmättyä jo, tai niinku puukkoa sen verran. Et joo, tosiaankin. Hullu skämmäri. Jep. No niin joo, siinä ne oli ne kaikki guacho-kuvat ja mä laitetaan tähän videon perään sitten videotodiste vielä siitä, että Teppo on skämmännyt just Devin ja tälleen. Mut joo, ei meillä muuta. Se olisi sitten siihen klippiin asti moro. Näytä. Vittu paljon arvoa. Se oli vaan puolesta, mä olin peistä viikolla. Mä sanoin, että siinä on 100. Sitten mä sanoin, että se peistä on 78 € 80. Tuli 100. Mä sanoin, että se on 100 peissuudelle. Mä annan se feikki peissu, kun mä estän se yhdessä Kypeessä. Eikökin tekee sillä. Kato privata nopea. Juu. Mitä nyt? Jaakko voisi kyllä kuvailee mua. Mieti kun kuvaa iskee, saakeli. Mut hei Teppo, niin haluutko että me skämmitään sitten sulle?